2. Pitkä eri kirraa tiukaksi ja vasemmalle vasen nopea risteys. 120. Hae vasen täysyli nypyn. Ja vasen täys 7. Nyppy oikea laita täys 9. Nyppy vasen laita oikea täys 150. Hae oikea eri helppo. 8. Vasen eri pyöreä pidä sisällä. 9 ja oikein tosi hidas risteys. Tosi hidas risteys. 5 ja vasen eri miinus. Oikein eri. Pitkä nyppy vasen eri helppo. 7. Täällä on vähän pöperöä. Ja vasen eri jouhee. Ja nyppy oikein laita vasen eri jouhee. Ahdas. Ahdas toisin. Tää rauhoittaa, kun täällä on pöperö. 110. Ja nyppy vasen eri jouhee. 5. Ja nyppy oikein eri jouhee. 8. Ja huomio, vasen piru pitkä nopea, kirraa vähän. 8. Vasen eri jouhee. Toita jouhee. Ja nyppy oikealle. 2. Nyppy oikein. Tosi hidas. Ja nyppy täys. 120.